Hei, miltä mä näytän? Mulla on nyt treffit. Jaana, anteeksi, mä voin jatkaa tonka. Ei, kun mä pyysin häntä kato jäämään. Naisnäkökulma on tarpeen. Hei, olen Kulmalan Antti, 38-vuotias poikamies Etelä-Suomesta. Onks hyvä? Miksi sä puhut kuin missi? Teillähän on nimilaput, eikö? Treffeillä. Sori, mä unohdin kertoa, ne on semmoiset speed datingit. 40 naista, 3 minuuttia, kuulin nipeltä. No? Onks tää yli? Siis, miten toi voi olla mitenkään yli? Siis, miten sä normaalisti pukeudut? No se mun oranssi teepaita. Se on täydellinen. Hei, sä oot valmis. Noni, eikö sun pitäisi olla menossa jo? Monelta sen alkaa. No eihän ne nyt tänään ole. No huomenna, mä mikään hölmö on.